Vaarin nauris. Vaari kylväsi keväällä nauri. Ja koko kesän vaari hoiteli kastelinaurista ja lauleskelikin varmaan naurille. Ja tuli syksy, vaari päätti lähteä nostamaan naurin sieltä maasta. Ja vaari tarttui naurin naattiin ja veti ja veti ja veti, mutta ei se nauris liikahtanutkaan. Taitaa olla aika iso nauris. Vaari lähti hakemaan muorin avukseen. Ja muori tarttui vaariin ja vaari tarttui naattiin ja sitten ne yhdessä sitä vetää. Kuinkahan iso nauris siellä oikein on, kun ei ollenkaan liikahda. No, muori lähti hakemaan Allin avukseen. Ja Alli tarttui muoriin, muori tarttui vaariin ja vaari tarttui naattiin ja sitten ne vetää kolmesta aluja. Ei vieläkään nauris liikahdakaan. Alli lähtee hakemaan Hallin avukseen. Ja Halli tarttui Alliin, Alli tarttui muoriin, muori tarttui vaariin, vaari tarttui naattiin ja sitten ne neljästään kisko. Nyt vähän nauris jo siellä liikahti, mutta Halli hakee Miirin avukseen. Ja Miiri tarttuu Halliin, Halli tarttuu Alliin, Alli tarttuu muoriin, muori tarttuu vaariin ja vaari tarttuu naattiin ja nyt kisko. Ja nyt se nauris sieltä jo vähän liikahti, mutta Miirin täytyy vielä hakea pieni hiiri avuksi. Ja hiiri tarttui Miiriin, Miiri tarttui Halliin, Halli tarttui Alliin, Alli tarttui muoriin, muori tarttui vaariin, vaari tarttui naattiin ja nyt ne kisko oikein lujaa ja hupsista, näin iso nauris sieltä tuli. Ja näin tarvittiin pienen hiirikin auttamaan.